Hei vaan kaikille Terveyssummitin kuulijoille. Kiitos, että ollaan saatu tulla tänne Terveyssummittiin kertomaan meille tärkeistä ja koko Suomen kansalle tärkeistä asioista. Minä olen Taija Somppi ja olen lääkäri, kokonaisvaltaisesti ihmisiä hoitava lääkäri sekä yleis- ja verisuonikirurgi. Lisäksi olen kirjailija. Varmasti moni teistä tietää, että meillä on kaksi Janin kanssa, mieheni kanssa ollaan kirjoitettu kaksi kirjaa, tätä nykyistä kirjaa ennen. Eli parantavat rasvat ja parantava ruoka ja nyt tämä kolmas kirja, parantavat hormonit. Ja lisäksi olen myös oikeustieteiden opiskelija, josta olen erittäin innostunut ja olen voinut niin kuin nämä tietyt asiat yhdistää ja kenties viedä tätä Suomessakin hieman, mitenkä sanoisin, takapajuista suhtautumista näihin terveysasioihin niin kuin viemään eteenpäin ja korjaamaan sitä asiaa. Ja minä olen Jani Somppi ja olen liikuntafysiologi ja osteopaatti ja vastaan meidän klinikalla lääkkeettömästä hoidosta. Päivätyössäni kohtaa hyvinkin erilaisia asiakkaita ja asiakkaiden elinvoiman vitaliteetin tukeminen on yksi tärkeimpiä työtehtäviä. Ravitsemukselliset asiat, ravitsemuksellinen tukihoito on hyvin merkityksellistä terveyden edistämiseksi ja terveyden ylläpitämiseksi ja sen kanssa sitten tässä klinikalla tehdään työtä.